Anssi Honkanen tässä morjesta. Koska mä omistan tätä nykyään vesijetin, niin tilasin itselleni Suomen kelluvalta jettilaiturin. Laituri toimitetaan kätevinä moduulipalasina, jotka on helppo liittää toisiinsa mukana tulevilla työkaluilla. Laiturista saa näin just sen kokoisen, kun itse tarvitsee. Laiturin voi oikeastaan asentaa ihan miten päin vaan itse haluaa, mutta mun tapauksessa halusin laiturin normaalille venepaikalle 2 puomin väliin. Jettilaiturin peräpään ponttooneita on järkevä täyttää vedellä, jotta jetillä pääsee ajamaan helpommin laiturin päälle. Laituri on kasattu ja asennettu todella nopeasti ja sitten ei tarvitse muuta kuin ajaa jettilaiturin päälle ja olla huoletta. Jetti ei kosketa vettä säilytyksen aikana ja laituri on vakaa kovalla meren tai tässä tapauksessa järven käynnillä. Suomen kelluva jettilaiturilta on helppo lähteä ajamaan. Pieni tönäisy ja jetti lipuu kuin itsestään veteen. Selfie-kepin kanssa heiluminen ajon aikana nyt on ihan pösilöhommaa. Jos en olisi hukannut GoPro-kameran joka ikistä kiinnitysosaa, niin olisi voinut tämänkin kuvaussession kuvata hieman tyylikkäämmin. Katsotaan vielä tähän loppuun, kuinka helposti jetin saa ajettua laiturin päälle. Rohkeasti kaasua aina laiturin nokkaa ja abot, jetti on parkissa. Suomen kelluva jettilaituri on edullinen ja luotettava tapa pitää jetti turvallisesti säilössä ajokauden aikana. Tsekkaa lisätietoja osoitteesta kelluva.fi.